Ei! Stririk Säkly ja Raflan kaikki tytöt ja pojat. Elostelu hullujulma mielessä. 10. Papukaa merkkiä kielessä. Et, fat, koo, meille 5, 6, sekä ofo, ties, nyt! Okei, be straight go. Tupa duuri nurin kuu, työnnä sun hanurin kuu. Mun Nokia luurii, saman läppäilen sun on paha mene pepuni. Ei tarvi leikki papa siis pelkää. Tykäriä on poteääntetä, ei siis papattii tuhmasti. Pitästyisi rapattiin, räpättiin kun rap on rap hyvin pisteel. Kun rap on räppareli pisteel. Mut ripulla on roppo, roppualan ranskalaiset, niin tääkin on ropeaa. Sovuen kulmilla STVE, tutut sustu tussilla suttaa. Kuulee kaketsu ja puttaa, borbori hetki poris pulputettiin Turkuun. Tulos kukkives muutettiin. Tarkoitukset kuin tarkoituksesi on toisen polkia. Turha peukuttaja susta, sun susta. Pulpua vaan tyhjän päivästä paskaa. Artificial intelligence, jos tulisi näketi, että spottailee. Okettu yrittäis poltta laillisen, laittomasti agentti Northia. Tee tästä haku, yhteishakuun, heti hakuun. Kun valmistui levot mulle kakuun, sit syöt sun hatun. Mä haistan akateemisen ristikossa CIA. Ihan pihas sivaltaa Chiefin, Misty, Foxy, Slide. Tässä underground spy, natural habitat while looking koi. Fish! Koi näin, koin kuvan näin. Ja kohdisti lamponsa tänne päin. Kaikki täällä ei oo niin, siksi CIA vahtii muit. Otuksi kuonnollisia suppea, korvisi juoksevii, kovisi visseestue. Ulos tulee TV:stä liennut kuin yrtti lämpöises pussit keljuu. Lipton, saunapipo korjaa hörpään. Maito tätä mietin petä yllä ytkö. Vai kirjoitinko efektiin köytä teksteihin valo kohdistaa. Risteys joku laittomasti ohittaa. Köttää! Taivas vai helvetti? Portti. Pääsy ykköstä virtin sanalogisen porttiin. Yeah! Kuulaa netistä linkki. Haku ketä? Amman poikanen saa. Ota homma, sivupotku, partkas vittu. Ei potkastu siis tipuamas kuplilhiin. VHs tutkii 3 numero 018 sana, siis Oulus yhdessana. Jehovana aukeahana markrei tutkimuskemikaalia. Molekyyli vaavasti karsinogääni jerotoksin. Ihan siis sekaisin taas. Kadut ihan sekaisin taas. Sekasin taas. Yksi krapula paat, yksi siitä krapula paat. Matkettuu, ABC maketettu, joka mektu toinen. Päivä siis hatsaa, kädet ilmaa. Mainostauhriin kävelevä promo hantet siis kepeä firmassa molekua helikopteri tuules. Kädet ilmaa, lippatukak ja onnelassa homoketun häntä on helikopter, farakopter. Ei siis mitä hajuu, lukun ottamatta hännän alta, se on luonnollista. Kaikki sen tajuu, tää tajuus. Kuka vittu kuuntelee radio? CIA! Kuka vittu kuuntelee radio? CIA! Kuka vittu kuuntelee radio? CIA! Foxy, rappakettu, häntä heiluu. Foxy, meet ilmaa. Foxy, make it. Come on, yeah, come on, say ya, Radio Spy Guardian. Ei!